olen sitä mieltä, että kun mä entään yksi ensimmäisen biisin, mitä joka päivä kuulee, että tässä tuli aika tarkku hyvä. Vai, mitä se on tullut, olkaa hyvä. Ettei mitään rajaa. Se on siis 10 minuuttia, niin en mä tiedä, voiko sitä paremmin käyttää. Mähän oon nähnyt teidät aikaisemmin. Ja nythän mä en nähnyt teitä. Koska tää illan paras fani yleisö pikeni on treenissä. On tällä kertaa piti niinku homma päätellä siitä, että miten rumpali heiluu. Mutta hyvin se heiluu ja hyvä paketti. Moi. Tosiaan tää fanilaulu teki sen, että tänne ei juurikaan näkynyt, paitsi Ali näkyy siellä vähän ylempänä. Ja kuului myös. Siis äärettömän tiukkaa settiä, soittoa, laulua, rappia, kaikkea, asennetta, Herran Jumala. Wow, kiitos. Mä en tiedä, musta on aina tyylikästä, jos on koko bändi, jolla on tummat puut. Se on joku mun oma perversio. Mä pidin tuosta. Ja myöskin mä pidin siitä, miten muuta parilla tyypillä teidän bändissä tulee olemaan ongelma, jos te olette tuota kaljuu niin teidän yhteiseksi teemaksi. Mutta te keskustelette siitä sitten kotijoukoissa, mitä tämän asian kanssa tehdään. Hei, mieletön show, hyvä energia, loistavat biisivalinnat. Musta tuntuu, että teidän ei missään tapauksessa tarvitse tänään lähteä täältä jotenkin nöyristellä tai sillä tavalla, että olisitte tehneet jotain väärin. Hyvääs vaan. No tää on ihan perkeleistä, senhän näkee kaikesta. Pomppi jyräs ensi taaleista lähtien ihan helvetin hienosti. Ja tää toka biisi oli semmonen, että siinä ei ollut mitään naputtamista. Ekas biisissä, kun tuli valitettavasti tämmönen biisi, kun laulu alkoi, niin tuli semmonen, ouch, jos kaikki olisi ihan kypällä, niin tää olisi ihan helvetin hyvä. Mutta tää on niin vasta, että tää on ihan perkeleistä. Näin, Greatest House ja No Deal. Seuraavaksi lavalle tulee